Eli moi kaikki te siellä, jotka olette ruudun takana. Niin mä nyt ajattelin kuvata vähän mun hamsteria. Se on tuolla. Otetaan tää putki pois. Näin. Ja mä teen sillä tempun. Eli mun hamsterin nimi on Maisa. No niin. Eli nyt Maisa tekee tempun. Ottakaa. Hei, Maisa. Niin, Maisa, ota. Joo, ja mun hamsterin nimi on Maisa. No. Ja Maisa on ihan kiltti. Varo vähän kulta. Okei. Tässä siis Maisa. Ja moi. Okei, moi.